Eletään kesäkuun alkupuolta ja ollaan saavuttu Hossan kansallispuistoon pariksi päiväksi. Ja tarkoituksena kalastaa ahventa, kokeilla joko se ahve on kutenut ja onko se syönnillään tässä vaiheessa kesää. Ja veet on kyllä lämmennyt sitä tahtia, että luulisi, että kutu on joko käynnissä tai pikkuhiljaa ohitteen. Ja otin kumivenneen varalta matkaan, niin voidaan sitäkin hyödyntää tarvittaessa. Ja käyn ainakin muutamalla eri lammella tässä ja keli on tämmönen hyvin niin kirkas ja lämmin nytten, niin saattaa olla, että näissä kirkkaissa vesissä se kala on vähän huonolla otilla tälleen keskipäivällä. Mutta lähdetään kokeilemaan ja satsataan tuohon iltaan ja huomiseen aamuun. Niin. Ehkä siinä, katsotaan tarkemmin vieheitä sitten vähän myöhemmin, että mitä on mukana ja mitä käytetään. Niin. Ehkä siinä, niin tervetuloa uuden videon pariin ja lähdetään katsomaan, onko kalaa syönnillä. Saavuttiin ensimmäiselle kalastuskohteelle ja vesistönä meillä toimii kangaslammit. Ja tässä on kaksi erillistä lampea, joita yhdistää kapea salmi. Ja sitten on vielä tuommoinen kolmas lampi tuossa ihan vieressä, niin on mahdollisuus kalastaa käytännössä 2-3 eri vesistössä tässä ihan samalla kohtaa. Ja tuolla on tuommoinen laavu, missä on hyvä paistaa vaikka makkarat ja tehdä ruokaa, niin tämmöinen mukava ulkoilupaikka samalla. Aikaisemmin on käyty pilikillä ja heittelemässä kesälläkin täällä ja semmonen 100-400 grammaa ihan tavallinen ahven täältä ja hyvänä päivänä semmonen ihan kiloinenkin on mahdollista. Kirkas päivä, kirkas vesi, niin lähdetään panostamaan noihin syvänteisiin ja laitetaan jiki ja siiman päähän, mutta tähän mihin tultiin, niin tässä on tämmönen oikein matala ranta, niin kokeillaan eka lipaalla muutama heitto ja vaihdetaan sitten painavempaa viehettä siiman päähän. Eipähän siinä, niin aletaanpa heittelemään. Aloitellaanpa tosiaan heittelyä ja päivä avaa tämmönen ihan peteen lottolippa, tommonen musta harmaa oranssi mahalla, niin lähdetään tällä liikkeelle ja katsotaan miten käypi. Jossain vaiheessa tosiaan kalastellaan nulla kuusamouistimen räsäsillä ja sitten delandonnulla jigeillä, niin tälle kauvalle ollaan niitä saatu testiin. Niin on räsästä ihan normaali versio ja sitten on tuommoista pienempää 40 millin. Ja normaalia tarkoitan noita 50 millin räsäsiä. Ja sitten niitä 50 milli on myös painavempana versiona, eli uppoaa ja lentää paremmin. Niin kokeillaan niitä myös tänään. Jos ei tällä lammella, niin sitten seuraavalla. Niin. Eiköhän me jotta siiman päähän saada. Ainakin vesistöt pitäisi olla semmoiset, että kallaa on, että se on ihan syönnistä kiinni. Ja aikaisemmin mitä täällä on käynyt tälle sulamman aikaan, niin se on ollut ne aamut ja illat niitä parhaita sesonkeja, että ollut, hei nyt on kala kävi kiinni, ei pysy. Onko se kiinni? No on se kiinni. Katohan. Onko paremman kokoon? Ei oo mikään kauhean. Ei kaitkone. Totta, on se jonkunlainen, mutta ei oo kauhean iso. Katohan. Onhan se. Ensimmäinen heitto, vai oliko se toinen, niin heti saatiin tämmönen En minä turhaan puhunut sitä keskikoosta, niin tämmönen 150 oikkinimmakin ja ruoka-ahven. Ja otetaan taju pois ja verestettä ja otetaan matka. Niin tässä 2-3 tuntia kuitenkin mennyt, niin jospa se sen aikaa säilyy, niin kun päästään tuonne majoitukseen. Jatketaanpa heittelyä. Hyvältä näyttää alaku. Pääosin tämä lampi on hyvin niin matala. Tämä pohjoispuoli varsinkin, niin tämä on ihan semmonen reilu metri puoli tuosta syvää. Ja sitten kun mennään tuonne niin kuin itäpuolelle, niin siellä oli ainakin talvella löyty kaikuluotojen mukaan semmonen syvä potero. Tästähän löytyy tuolta laavulta niin ihan syvyyskäyräkin, jos täällä sattuu pyörähtämään, niin kannattaa siitä vilikasta. Ja. Hauesta ei ole mitään tietoa. Voisin olettaa, että tässä on haukia, mutta ei ole koskaan siinä vähän semmoista tarttunut. Niin. Ahve on se pääkohdekala tänään ja täällä ja muillakin lammilla, niin panostetaan siihen ja tosiaan sitä vähän mietin, että tuossa on hyvä ahven seuraava, tuossa tuli tuohon rantaan. Tätä mä saan ottaa. Sitä aprikoin tuossa ennen kuin tänne lammelle tuntiin, että jokohan se ahve on kutenut täällä Hossan puolessa, kun vähän pohjoisempana on kuin tuo Ämmänsaari.
missä aikaisemmin tälle kesä on käynyt kalalla, niin ainakin näkyy syönnillä olevan. Nyt on kalaa muuten kiinni. Ja hyvä hyvältä tunnus. On, on. Nyt on hyvä kokoinen ahve. Mennään varmasti taaramaa rikki. On, on. Samanlainen mitä saatti. Hei. Katohan. Ei saakeli. Saahanko me tuolta kameralle tätä? Joo. Semmonen 150, melkein identtinen kuin se eka. Ja tuossa rannassa oli äsken samanlainen, niin ei muuta kuin nirri pois. Ja heitellähän tässä kuitenkin ihme matalassa on tämä kalaa nyt. Tuossa on tuommoinen lumpekko, niin saattaa olla, että ne on tuossa suojassa ja syömässä siinä. Niin en olisi ihan uskonut, että näin kirkkaan päivän aikaan saadaan näin hyvin ahventava. Jatketta. Hei, nyt on kiinni. Ei pysy. Nyt on parempi. Nyt on parempi kala. Katsotaan. Pysyykö? Ahvenen potkut on ihan selvästi vaan. Uipi tänne päin, että oliko se miten iso? Ei tämä nyt mahoita. 100 grammaa. Vähän reilu. On 150 taas. Ei ihan niin iso kuin äskenen, mutta tuota. Komia. Hei, nyt on kalaa. Pintaan tuli. Onko tämä vähintään semmoinen 100? Se on hyvä tässä vavassa, kun niin herkkä tuo kärki, niin ei reppe ahvenelta suusta tuo uisi. Onko vähän pieni? Onko sama? On katso samaa kaliberia. Noin, irtosi hyvästi. Pikkusen pienempi, semmonen 100. Katsotaanpa vähän, että otetaanko. Kyllä me tämä otetaan vielä. On tämä sen verran passeli. Laitetaan vielä yksi heitto ja sitten lähdetään eteenpäin. Tälle reissulle tosiaan valittiin vieheksi vähän erilaisen tämän normaalisti. Otettiin niitä Kuusamon räsäsiä. Ne on aina hyviä vaihtoehtoja ahvenelle ja jalokalloille. Ja sitten otettiin Kuusamon uistimen näitä vilkasta ja viikaria. Niitä on tullut vähemmän uitettua. Niin kokeillaan niitä, miten ne pelittää ahvenelle. Vähemmän on tullut niitä tosiaan uitettua, mutta mitä nopeasti pääsit testaamaan, niin hyvän näköinen uinti kyllä on. Ja sitten jos lähdetään uistelemaan sillä kumivenneellä, niin otetaan vielä yksi heitto kuitenkin tässä höpötellessä. Niin otin pikku vaappuja sitten varalta matkaan, niin niillä on sitten hyvä uistatella. Vähän saapii tuota niitä syvältä ronkittua. Ja sitten otettiin näitä lottolippoja, mitkä aina on. Aina on kohtuullisen hyviä, ei aina parhaita, mutta harvo on huonoimpiakaan. Niin niitä pitää aina joskus olla. Tai vähintään joku lippa, olipa se lottolippa tai joku vaikka Wolframin lippa tai joku. Niin mielellään saisin vähän lentää tuonne kauemmaksi. Mutta ei kuulu kallaa, niin lähdetäänpä taas jatkamaan eteenpäin. Ei muuta kuin askelta toisen eteen. Aikaisemmin puhuin tästä kangaslampien laavusta, niin tultiin nyt välillä tähän ruokatauolle ja hyvin oli puuta, niin tehtiin sytykkeet ja raapastetaan tuli tuohon ja syödä. Ja jatketaan sitten kalastusta. Nyt on suurin piirtein puolet rannasta kalastettu, niin lähdetään valumaan takaisinpäin ja kokeillaan vähän erilaisia vieheitä, mitä ei olla vielä tälle päivälle uitettu. Niin tuossa on vähän syvempää vettä, niin pystyy vähän raskaampakin viehtä laittamaan.
Eipähän siinä, niin aletaanpa syömään. Tultiin taas eteenpäin ja vaihti siivanpäähän tämmönen 40mm räsäne. Tämmönen helmiräsäinen punasininen ja voisin kuvitella, että väri on ainakin ok ja ei tuo koko ajan liian iso on. Lähdetäänpä tällä testaamaan sitten. Tää nyt kävi kiinni, ei pysy. Nyt se on kiinni. No niin. Katoa, hyvä ahva. Ei mikään iso, mutta paisti ahven kuitenkin. Tämmönen 150 jälleen kerran. Sama kaliberia mitä on tullut koko päivän. Ottaa vielä kun tässä on näytille kun mennään heiliin. Siinä otti pelin. Nuu. Viimeisiä heittoja tälle iltaa tällä lammella. Niin ihan hyviä ruoka-ahvenia on tullut semmoisen 100-150 grammasia on tullut semmonen 5-8 olisiko tullut. Ja sitten pienempiä lisäksi niitä laitettu sitten pois. Ja ei ole isompia kuulunut ja vähän oli tämmönen pikapisto tämä tänne lammelle käynti. Että nähdään, että minkälainen syöntitilanne se tällä hetkellä on. Ja tänne olisi kyllä mukava tulla sen kumivennen kanssa niin kuin alussa puhuin. Ja saisi vähän paremmin tutkittua tätä lampea ja noita syvänteitä koluttua. Ihan rannalta pitäisi aika mahdoton tehtävää muuten. Mutta eipä siinä, niin kelataan tämä loppuun ja mennään autolle ja mennään sitten eri lammelle ja katsotaan mitä siellä saadaan sitten aikaiseksi. Siellä pitäisi tosiaan sitä ahventa olla ihan hyvänlaisesti ja isoa. Ihan 300 rammasta sinne 800 rammaa ollaan saatu. Niin hyvää ahventa on, mutta se on ollut semmoinen ranttupaikka, että jos 10 reissua käyt, niin kyllä se jääpi 2-3 kertaa, että sieltä ylipäänsä saapi sitä kallaa. Puhumattakaan sitä isompaa. Niin lähdetäänpä tutkimaan, että miten tänään käypi. Yömyöhään käytiin vielä kalastamassa toinenkin lampiva. Siellä oli kyllä oikein mainittavaa tapahtunut, että kokeiltiin eri räsäisillä ja lottolippolla, vaan saaliksi saatu kuin muutama semmoinen 100-rammainen ahve. Ihmeen tuluvassa oli rannat, että monestikaan ei ole ollut kyllä noin tuluvassa tähän aikaan, että kahluu kamppeet olisi pitänyt melkein olla semmoisiin pehmeämpiin rantoihin, että kuiville kankeille pääsi jollain tavalla heittämään. Ja lampi on sille ennustään tuttu, että muutama reissu ollaan käyty tälleen sulamman aikaa tähän aikaan vuodesta ja kyllä se kala on jollain tavalla syönyt. Ja videotakin ollaan tehty tämän lammen osalta kalastuksesta, että laitetaan tuonne ylös linkki, niin pääsin sieltä katsomaan. Ja keli oli kyllä viimeisen päälle hyvä illallakin, että komia auringonlasku oli ja tyyni keli, että sen puolelle kyllä oli mukava kalastaa. Mutta kaikille uusille katsojille ja vanhoillekin kertauksena, niin tosiaan erämaiden kulkijat 10 koodilla näistä Repo Extremin tuotteista saa se 10% alennusta, niin sitä kyllä kannattaa hyödyntää. Ja voin vain suositella näitä pukuja, että on niin kuin kylmempää ilmaa vesisatteelle ja sitten ihan ulukkoiluun lämpimämmällekin kelleille, niin itse kyllä tykkään näitä. Että esimerkiksi mulla on nyt ollut tämä viikonloppuna tämä Repo Extremin Nokko Black ulukkoilutakki ja sitten saman sarjan nämä housut, niin on ollut kyllä mukavat päällä. Ja sitten tämä Repo Extremin tämmönen todella miellyttävä tämmönen ohut ja kevyt pitkähiäinen kamopaita, niin on kyllä tykännyt tästäkin, niin ihan tämmösen näin, mutta tuolla ulkona liikkuu. Ja sitten, viime talvena vähän esittelinkin pilikkivideolla noita vieheitä, niin nyt saatiin kesäkauvellekin ihan uusia vieheitä tuolta Kuusamon uistimelta. Ja tälle reissulle valakkasin ihan ahvenen kalastukseen ja mahdollisesti myös hauelle niin vieheitä mukaan, niin tässä otin näitä Delalanden jikejä 5 senttistä pääosin ja Dropsat
tie ja sitten näitä, tätä en muista tätä toista mallia, että mikä tämä oli, mutta kuitenkin niin rasasia, otin näitä painavimpia versioita, mitkä on niin normaalia painavimpia, sitten otin tota 40 milliä ja otetaanpa tuolta ihan vaikka esille, niin niin. Tässä on ihan näitä painavimpia versioita. Tässä on esimerkiksi tämmönen musta, mikä on tämmöisillä kultaisilla pisteillä. Niin oikein hyvän näköinen. Ja sitten tämmönen ihan normaali painoinen, niin tämmönen oikein niin räikeän punainen, niin varmasti niin jalokallolle. Ja ahvenellekin on hyvä. Ja sitten viikari. Viikarin viehe. Näitä on paljon on miettinyt, että miten toimii, mutta ehkä matalassa veessä niin ei kannata käyttää välttämättä, että mennään aika äkkiä pohjaan, mutta tällä reissulla ei hirveästi ottunut käytettyä kokeilua uintia, koska tämä mennään tosiaan niin pohjassa, että noissa matalissa vesissä, mitä ollaan käyty, niin tämä ei välttämättä semmoisen niin kuin ole paras, mutta erittäin mielenkiintoinen tuo uinti ja hyvän näköinen, niin varmasti toimiva. Ja sitten, kun päästään syvempiin vessiin, niin tämä on vilkas vie, eli tämmönen, missä on tuo lippa tuolla alhaalla. Tässä on kaksi eri näitä tätä niin kuin leikarin paikkaa tuolla selässä. Eli saadaan sitä kautta sitä uintia vähän niin kuin syvemmälle menemään, niin pystyy hyödyntämään vähän niin kuin eri paikoissa tätäkin. Niin. Tätäkin on niin kuin monessa eri värissä, niin kannattaa hyödyntää. Ja mitäs vielä? Otin ihan näitä kuffilippoja ja sitten näitä muitakin lippoja. Tässäkin on tämmönen kuflippa tämmöisellä perhokoukulla, niin erittäin mielenkiintoisen näköinen. Niin tänään käydään vielä tuolla kalalla. Ajatuksena oli, että kumivenneellä käydään, jos ei tuo ukkosilin tämä tuu tänne päälle. Niin käydään kalalla ja katsotaan millä uistimella kalastetta. Sekin on semmonen 1,2 m keskisyvyöltä ja siinä ei ole paljon syvempiä kohtia olekaan, niin katsotaan millä viehillä kalastettaisiin itse paikan päällä. Mutta tosiaan Kuusamo Uisti on lähtenyt mukaan tukemaan tätä kalastuspuolta, niin erittäin iso kiitos heille ja ei varmasti nyt jää viehistä kiinni, että on monipuolista settiä tarjolla. Niin. Eikä ole siinä, niin lähdetäänpä laittelemaan kamoja auttoon ja lähdetään pikkuhiljaa liikkumaan sinne uuteen vesistön päin. Niin. Katsotaan siellä sitten tarkemmin, että miltä vesistö näyttää ja onko se ahve yhtään paremmalla purulla tänään. Tultiin viimeisen kalakohteeseen ja täytettiin tuo kumivene ja ajateltiin, että lähdetään tästä soutamaan tätä puroa pitkin tuonne järvelle. Niin tässä tulin tähän rantta, niin näin, että tuolla ui ihan älyttömiä ahvenia. Varmaan puolen kilo on nuo isommat, sä oot tuolla isompiin. Niin heittelin pari kertaa, niin tuli ensimmäinen tämmönen varmaan 400, niin aika laiha, että ei välttämättä ihan 400 oo, mutta aika lähelle. Niin aletaanpa tuota heittelemään, jos saatais enemmän näitä. Niin laitettiin tuonne salamonvaappu tähän aluksi. Niin katsotaan kokeilemaan, onko se kala otilla. Näyttäisi ainakin hyvin vahvasti siltä. No niin, laitapa heittämään. Tässä on ihan tosiaan tämmönen 5 metriä levä puro ja olisiko metri vettä. Ensin heti on kalaa kiinni. Ei pysy. Tuli semmonen 150. Kokeilemme tuolla toista puolta. Mielenkiintoinen tätä. Vaikka nyt menisi tuo vaappu sekaisin. Tässäkin voisi olla lottolippa vähän parempi, mutta ajattelin, että laitan tuohon uisteluun varten vaan vaapuja valmiiksi, niin kokeillaan tällä aluksi. Ei kehtaa ihan heti vaihtaa. Niin. Tuossa on tuo ahvenne ihan kyllä uipi hyvästi, niin kuin viime kesänä tuolla Kyttyrälohen joella. Niin. No niin, nyt on taas kiinni. Tuohan semmonen satane, sepä putosi, ei haetta, en olisi ottanutkaan. Jos saata semmosii 2,5 sarma ahve, nyt on taas kiinni, ei pysy. Nyt on kiinni.
200 sen, niin ne olisi ihan makimoelle jo. Semmonen satainen, vähän reilu. Laitetaan takaisin vielä tuo. Siinä oli oikeasti parempi, semmoisen puolen kilon ahvenen. Kyllä saataisiko semmonen. No niin. Tässähän näitä tullut. Hyvällä kyllä otilla on, että ei ole siitä kiinni nyt. Ei kehtää näitä satasia ottaa, kun ei ole kylmällä aukkoa mukana, niin otetaan niitä isompia, me pari tuntia kuitenkin tässä ollaan. Nyt on kiinni. Onko yhtä parempi? Vähän tunnustaisin. Oo! Kato! Ei oo kummonen, mutta semmonen reilu sataan. 150 aika lähellä. Joo. Siinä on hyvin ahvenia. Otetaanpa tämä kuitenkin varulta tuonne matkaan. Niin saadaan jotain kuitenkin. Päästiin tähän vesistölle ja aika kovaa tuuli on ja lumpeita näkyy aika paljon olevan. Niin heitelläänpä aluksi tässä tuulen mukana ja sitten katsotaan, jos löydät joku tyynempi kohta, niin vetouistellaan sitten siihen. Laitan tuon Salmon Hornetin ja toiseen vapaan tuon lottolipaan. Niin heitelläänpä tässä niin valuessa tuonne eteenpäin. Aurinko paistaa kyllä. Ei oo itikota haetulla. Pikkusen mennä liian kovasti, saas melkein olla tuo ankkuri, mutta kalaa kävi heti muuten kiinni. Nyt on kiinni. On ahven hyvällä otilla kyllä. Kato. Ensimmäinen ahve. 50 grammaa. Tässäkin on kerran käynyt. En muista paljon siitä aikaa. Voipi sanoa, että lähemmäs 10 vuotta. Ja silloin tuli semmoisia 200 siihen. 2 pookkeen muistaakseni isommillaan. Ihan mielenkiinnosta lähdin kokeilemaan sitten, että olisiko tässä kilossia. Tai vähintään puoli kilossia. Puoli kilossia tässä on ihan varmuilla, kun näkki tuossa jo alakkuun. Nyt on kyllä tässä on ahve hyvin otilla, jos vertaa vaikka eiliseen päivään ja sitä iltaa. Niin siellä kyllä ei kalaa syynyt, ei yhtään. Tässä on tosiaan keskellä joku parisen metriä vettä ja pääosin semmoista puolta toista. Nyt on taas kala. Pientä on. 50 rammanen. Tässä ei kannata mitään syvänen vaappuja paljon käytellä. Ankkuri olisi kyllä voinut ottaa vaikka jonkun pikku kiveen, jos ei mitään muuta. Olisi ollut ihan hyvää heitellä paikalta. Ja uistimena sama lottolippa, mikä eilen teki oli. Musta oranssi mahala. Lähdettiin nyt vähän vetämään uistinta ja tuuli on vienyt meitä tänne melkein yli puolen välin tätä lamppeja, niin mennään vähän lähemmäksi rantaa ja ei tarvitse paljon souvella, kun jarrutellaan. Niin. Lähdettäpä kiertämään tätä ja kun toinen puoli mennään vähän tuommoiseen metään taakse, niin siellä voisi olla vähän suojaisempi paikka. Nyt on kalaa kiinni. Tulee niitä kokoneen. Voisi olla vähän parempi. Iso, mutta onko yli 100 grammaa? Eipä juuri. Just semmonen 100. Näytti, että potki vavaan pääsee niin kovasti, että nyt on isompi vai ei. Ei ollut kuitenkaan. Tuommoinen.
lähestymme tuon lammen päätä, niin heitelläänpä tämä loppumatka. Tässä on tuota lumpekko, niin ei oikein tuo uistattelu enää onnista. Koko ajan lumpessa kiinni. Heitelläänpä tässä loppumatka. Loppumatka, jos sieltä joku nappaisi. Pikkusen hittaammin kalauttaa mitä normaalisti. Nyt on muuten parempi kala. Onkohan hauki? Nyt on parempi kala. Jos on ahve, niin nyt on iso. Ei saakeli irtosi. Mikähän tuo oli? Oli hyvä kala. Jos oli ahve, niin oli iso. Todennäköisesti hauki. Puolikilissä ollaan souvettu ja kuurosen kun lähestyy ja vähän jo vettä riksi, niin mennään tuohon rantaan ja katsotaan miksi tuo keli muuttuu. Niin kovasti tuulu, että tuo uistattelu on aika vaikeeta, niin mennään tuohon rantaan ainakin alakuun ja katsotaan, voidaan kalastaa vaikka rannalta pitkään vielä, niin vähän aikaa ennen kuin pitää lähteä. Mutta hyvät fiilikset jää tästä paikasta, että joskus vois käydä ihan vaikka soutuvennenkin kanssa täällä, niin ilman muuta pitää uudestaan käydä. Semmoista mallia kuitenkin on, että ahventa on paljon ja se asia hyvän kokoosta. Pääosin pientä, mutta on myös hyvä. Niin, mennäänpä tuonne rantaan ja suunnitellaan sitten vähän lisää. Ja kalastetaanko rannalta vielä vai veneellä. Päästiin rantaan ja autolle asti ja aletaan pikkuhiljaa laittamaan kumiveneitä ja muita romppeita kohti autoa ja lähdetään kotiinpäin ajelemaan. Vesissä alkaa ylttyä, tässä on tämmönen pikkuinen hetki, niin riittää kuvata tämä loppujuonto tähän. Niin. 2 päivää ahvenen kalastus takana, 3 eri vesistöä, syönti oli vähän vaihtelevaa. Tästä viimeisestä paikasta tämä lähtöranta, jokisuisto, niin tämä oli paras paikka. Tästä tuli semmonen 400 ahve ja 1,5 kiloinen oli kiinni vaan irtosi tuossa rantautuessa. Niin eipä siinä. Mukava viikonloppu ja ahventa tuli ihan hyvästi, vaikka isoa tullutkaan. Niin oikein niin mukava reissu. Niin. Eikä siinä. Kiitos kun katsot videon ja jatketaan ensi videon parissa. Ei muuta kuin morjenttis.